Tervehdys vaan arvon pelikanssa, se on Merkur linjoilla tänään, torstaipäivänä. Se on, niin, torstai, ensimmäinen joulukuuta. Siellä on kaikki saanut suklaakalenterista ensimmäisen palasen auki. Itsellä ei tällaista ole, joten ensimmäistä kertaa ehkä niinku tämän reiluun parikymmentä vuotta, että ei ole suklaakalenteria. Saa nähdä, miten päivät muistuu nyt sitten, että tuota, en tietää yhtään mikä päivä, kun jos on sukulaatia heti aamusta. Joo. Pieni tauko ollut pelailuissa, hirveän kiireinen viikko ollut. En tiedä miten tää nyt näin meni, mutta plus sitten vielä aikamoista väsymystä. Varmaan just tän kiireiden takia on aika lailla, että pienikin vapaa-aika mennyt sit aika lailla sohvalla löhöten ja powernäppiä ottaa, niitä jaksaa taas painaa, mutta ei mitään, nyt tuli sellainen pieni rako, jota ne on varmasti. Niin, ajateltiin, että pelaillaan. Mutta siellä ei varmaan kansa hirveän tykkää. Pitkä tauko, tai pitkä, mutta muutama päivä tauko, ja sitten kun pelataan, niin se ei ole Skyrimia, vaan Ghostbuster oli vuorossa, joten sitä lähdetään kinnaamaan. Resume Career, siitä lähdetään liikkeelle, ja oltiin täällä, kyllä. Spider bitchiä pitää, ei kun witchiä, mikä se on se ehkä bitch. Joo, eli tänne jäätiin viimeksi tosiaan. Varsin mukavan näköinen mesta. Eiköhän lähdetä eteenpäin. Sehän lähti hyvin. Tulepas näppäimistö heti, kun rupes tökkimään. Ja tota noin niin. Hello. Aina varmaan haluan, kun mä skannata, mä haluaisin pitää mun tykin mahdollisimman lähellä. Tonne pääsee vähän kasvaa. Wow. Tuo oli kyllä ihan niinku hämähäkki. Se, siis miksi sen pitää olla hämähäkki? Miksi se voi olla siinä naismuodossa? Se olisi ollut paljon kivempi sen naismuoto. Mut mä otan siitä. Mä haluan siitä kyllä skannin, koska mä saan siitä rahaa. Älä nyt naura sieltä. Ei ole yhtään kiva situation, mitä täällä tapahtuu. Heads up! Sainko mä se? En oo varma. Nyt mä sain. Nyt vittu. Ui, mitä vittua? Se oli äsken tossa toisella puolella, nyt se oli vittu. Se oli muuttunut yhtäkkiä Egoniksi, vaan näinkö mä siis ihan oikein ketaa fuck ad. Mistä tää juoksee? Spacesta? Mä painoin alttia vaan, koska Skyrimissä juoksee siitä. Älä nyt vittu mun perässä, mene sen toisen kimppuun. Mä katon nopee, mikä ton heikkoudet on. Proton stream, eli tällä mennään. It's growing stronger. Don't let it power up. No siellä. Booyah! Blast it! Todellakin. Voinko mä tehdä noille pesille jotain siis? Se hakee virtaa sieltä. Vittu mä vihaan tätä peliä. Siis miksi? Mä rupee tässä lämmintämään. Tulee vittu. Jännä miten kroppa rupee reagoimaan tähän tilanteeseen vittu. Don't let it recharge. Missä sä oot? Sä oot täällä taas. Almost home. I see you. Totta vitussa, mä tallon sut. Come on,
kentti ilmeisesti tulee pikkulukkeen sitten. Booyah! I killed the bitch! Just tuo, hyi vittu tuo on, nuo vitu jalat ne on. The recruit found the 13th floor and we shut it down. PKE levels are back to acceptable parameters. This node of the mandala is fully neutronized. All right. Where are you? We went back down to the 12th floor and couldn't find anything. Everything seems pretty normal. Looks like we're back in the Ruby Ballroom. We'll meet you at Ecto 1. No niin, nyt rupesin. Mä ajattelin, että lakkaisiko mulla toimimasta, mutta... Oli tarkoitus ilmeisesti. Remind me. Why are we driving aimlessly in the fog? Niinpä. The final node, Beckman. Close it, and we seal the mandala, trapping the ghosts inside. Sorry to break this to you, Egon, but I just don't see a mandala... Hello. You were saying? Shandor Island. It's here. It's too unstable. I'm gonna have to drop you guys in circle. If Ecto 8 sinks, we're sunk too. Ray, since you're the most excited about going to Ghost Island, why don't I just take the boat? I thought I was making a nice gesture. You're giving me the suspicious look. Drop it instantly. Let's get going, because nobody enjoys rushing headlong towards their death more than this fella. Pirun hyvä kyllä tämä dialogi, mitä tähän on laitettu. Meitsi digga. Ilmeisesti rupeaa aika loppua lähestymään. Vähän voisi vaikuttaa näin, koska näin. Ilmeisesti kuin yksi sellainen mandala juttu, portti, suljettavana. What's the story behind this place, Egon? The Shandors owned this island for generations. The castle was built in the 1860s. Ivo Shandor used it as a refuge, a lab, and a temple for he and other cult members to worship Gozer. Okay, that's all well and good. But can someone explain to me how an entire island sinks? The night the last Shandor died, there was a huge tidal surge, and the river just swallowed the island whole. Shandor consecrated the island to Gozer, and the ghost world reclaimed it. City's lucky it's in the middle of the river instead of Rockefeller Center. We're lucky now, but soon the ghost world will continue to assert itself into ours, and the damage will be incalculable. Just another screwed up day at the office. It appears that we need to take that staircase to get inside. That's yeah, okay. And I am not swimming in the Hudson River in November. So, how do you want to get across? Maybe that crane still works. Yo, well, if you could get that from over there to over here, make the world a better place. Mä en vielä rupea tuota. So the fossilized boat wasn't enough. Now you want to activate some pre-Columbian death trap machinery. Pre-Columbian death trap machinery utilizes an entirely different principle. Well, I don't see any controls on that crane. How can we get it to move? Elikkä tarvitaan ilmeisesti tätä. What about the slime pit? Älkää nyt siis... Tää on nykyään peleissä. Don't be timid. Mitä ollaan vähän haukuttu. Että tässä ei pelaajalla näitä yhtä, niinku nytkin mä etin vaan onko tällä artifaktia, niin nuo jo kertoo mulle mitä mun pitää tehdä. Eli siis minne me elin, tonnekö me pitää mennä? Mä nyt en tiiä, koitaan vetää. Se ei ole oikein. Look at that! Rookie, move the crane! Alright, swing it around. Almost! Work it over this way to cover the hole! Minne vittu tonne? Eh? Kaveria vaan. Jos mä ottaa oikein tuolta. Tuolta kiinni kunnolla. No niin, se rupes liikkuu paremmin.
Siis tähänkö mun pitää droppaa? Siis ilmeisesti jos me tonne mennään. Eli... voiko tuo lähteä? Bring it in. Almost there. Whoa! Great! Yeah, buddy. Yo, new guy. Good work. Yeah, yo, new guy. That's me. Let's go. Mä testaan tää ekana, mä luotan mun omiin rävellyksiin. Ui, siinä oli kyllä reikä, mutta mä juoksin niitä yli. Joo, ja siis... mikäli pikkasen siis saattaisi tuntua tältä, niin voi olla jopa ehkä kyseessä. Nyt taas ei ole niinku hirveän paljon aikaa, mutta saattaa ehkä jopa olla viimeinen kerta, kun pelataan Ghostbusters. En ole varma. Hänsä! You all right? What's with you? You know you only get paid if we live. Recruit, you okay? Let's keep moving. I'm okay. Careful, we don't wear helmets. Guys, there's way too much dangerous debris falling in here. I've got to take Marine Ecto-8 out where it's safer. Don't go too far, Ray. If we need you, we're gonna need you really fast. Aye, aye, Z. Raise me on the horn if you need me. Now he's Captain Ahab. Be careful, Ray. Let's keep moving. We'll find a place where Ray can put in to get us later. On se hyvä, että joku jää pitämään huolta lapas. Nyt tippu. Miten tää pitää rupes nykimään? Kovasti. Wow. Check this joint out. That's a $3 million view, even by Manhattan standards. My apartment used to look like this. Shandor's public architectural style ranged from federal to art deco. His personal tastes, however, obviously leaned toward the Gozerian. Oh. Now I see what they mean by early demonic. Jaha. Mä arvasin, että täällä on jotain. Mä pusken tästä tynnyreiden läpi. Ja katsostetaan. Jurors of Gozer Songbook. Okei. Okay. 99 having... resuscitated a dark church of Gozer and wanting to increase its popular appeal. Ivo Shander made attempt to updating ancient Sumerian droning rituals to modern day worship songs. The founding city in the dark church was abandoned soon after. Kyllä, kyllä. Teen saati rahaa siitä. No, nyt on taas väärä nappi. Pikkertas satanainen... Kovasti meinaa vähän pudota tässä tuo... FPS on sen verran laaja tuo alue näytti olevan. Ai että, tää on lihintäkään. Tsekata, me ollaan jossain... Siis siellä on... Vapauden patsas, eikö olekin? Eikös vaan? Me ei nähä sinne. Mut siellä on... Statue of Liberty. Mikä kattoo? Joo, eli portaat ylös ilmeisesti. Meillä on päästä mun tuonne alas. Täällä mitään ihmeellistä. Ei ole. There's another one to add to the collection. Shander Castle, mä en varma halunnut mennä. Well, that doesn't sound good. Ei. What? There's an open door. Whoa! Hey! We know those guys. No niin näin, joo. Slämmätään noita menemään vaan. Eiköhän ne siitä rupee tippumaan. Tänkö se en sanoo? Look out! Above you! You hit me! I apologize. That explains why they attacked us in Times Square. They're gargoyles from Shandor buildings. Gazebo would be tickled pink to know his old security system still works so long after he died.
Okei, slaimia ilmeisesti näihin poikiin. Plus sit noihin reikiin. Tää toimii vallamaihin. Mitä lisää Black Slimea? Tehdään tästä vähän kävelyvapaampi alue. Okei. Ei katso kuin eteenpäin. Juosta hetkekä seinää vasten, se on ihan... Booyah! Nää on huomattavasti helpompi. Sillä ekan kerran kun on näki, niin ei tajunnut oikein mitä niille pitää tehdä. Slime those bastards! Oho, väärä nappi, noin. Ja slämmiä vaan. Hyvin pelittää. Hello. What? Look, the door's controlled by that chain. Hey, you. You're up, buddy. Me? Okay, cadet. You first. I've got your back. Tääkö mun siis niinku... Tulee ketjulle tehdä jotain. Pitääkö mun mennä jonnekin? Mikä on täällä nopeet? Jos ei muuta, niin ainakin artifakteja katsomassa. Mikäli löytyisi? Ei. Otan taas tuo slaimin käyttöön. Vai pitäisikö mä vaan tykittää tohon rennosti? Ehkä mä koitan tuota noin... Open the door! Tää kun... What? Miksit sä? Varsin huono idea. Mitä? Onko vaan niinku... Ei. Onko niinku blast tuo? Ei. Voitko te kaverit jeesaa nyt? Mä oon vähän hukassa. Koska täällä on taas sitten internetti kuohuva, että... You fool! You need to do that! Mutta kun tuo meni, siis veti... tonne. Mä käyn takaisinpäin. Tsekkaamassa, että mikä siellä oli tää. Ahaa! Artifakti, kyllä mä tän tiesin. Sen takia mä tänne tuli. Takaisin. Miten varmaan... Tää niinku kovin kylmenee. Se on täällä jossain. Se on tuolla alhaalla. Mun pitää mennä tänne alas. Mistä mä pääsen tuonne alas? Tuolta mä pääsen tuonne alas. Noniin. Voi herranjumala. Nyt mä kyllä spurttaan. Recruit, you okay? Joo, siis mä kävin vaan tota noin... kattomasta, mikä se on tilanne. No joo. Näin. Päästäis eteenpäin. Did you know that historically hedge mazes are designed to conceal a secret shortcut? Tää kuulostaa ihme rapina. Well, there's still one crank that works down there. Try using it to open the door. Joo, mä menen aluksi sinne artifaktille. Se mua kiinnostaa eniten. Onks se tota noin... Ei se tuu. Täällä on kyllä jotain demoneja täällä puskissa. Mä kuulen hirveetä rapina ja rätinä. Vai onko se nimenomaan tää? Let's keep moving. What? Mitä se huutaa?
The origin of this ratty old stuffed bear is not known, but its paranormal behavior, the emitting of an off-putting through strange company cry of anguish, has been periodically heard since the day it was removed from the Glass Museum. Tämä mun englanti on erittäin hyvä. Niin siis mitä mun pitää? Siis mun pitää... Ei se tuo. Onko se tuo? Pitää mun pyörittää sua. Mä koitan ihan randomisti. Ei nyt suututa siellä heti, mutta tota noin Egon, jos mä... Winston, can we get out of here? Ammu tooja. Se oli ihan hyvä yritys kuitenkin. Käyn tsekkaan tota noin ne... Sen tuolla puolella tai se luo. Jotain kyllä häiritsee mua nää. Täällä on jotain. Hello. Ei tonne. Keep an eye out. Jep, jep, jep. Ei hätää, Egon. Voit luottaa muuhun. Mä hoidan tän kyllä. Ei se ollutkaan. Mä katsot, se kääntyy sen. Fuck. Eli tää toimii. Noniin, aivan. Okei, nopea katson täällä. Tää on menee tänne. Mihin tää? The door looks like it's connected to that crank. See if you can get it to turn. Joo, siis kyllä mä tiedän. Mä vaan haluan vähän tsekata paikkoja, ettei täällä mahdollisesti olisi niinku artifacts. Koska ne on kivoja. Okei, elikkä tuota pitää pyörittää, mutta tota noin niin... niin suuntaan? Mä koitan nopeeta näin päin. Jep. Siinä oli idea. Tykitän tohoja. Come on. Today. Ei mitään paineita. Kyllä näin aivan. Se oli vaan väärää suuntaan alla. That did it. The door's wide open. Get back up here. Okei. Here we go. Tiesi, että näitä rupee satelemaan. Täällä kuului sellainen meteli. Yritti tulla backstappaan, mutta ei onnistu. Mä slaimaan teidät. Get a scan on that. Joo, miksei. Keep it coming. Behind you. Hello. Noin, saatiin siitä skänni. Skanni. Ja saatiin siitä myös rahaa. Ja saatiin täältä myös tällainen, että tonne kuhua heti. Noita skannia. Mä en tiedä, voiko noita portteita, noita... reikiä maassa skannata. Nyt me voidaan testata se. Miksei? Tulee jotty cashmani joka suunnasta. Mä vaan skannaalle menemään. Ei muuta kuin sisälle. Hetki siinä meni. Nyt ei ollut ihan aivot tulessa. Yeah, that'll work. I take it we're not welcome. Yeah? There's a first. I'm gonna get us all name badges that say hello, I'm not welcome. Or maybe t-shirts or coffee mugs. Mäkin katon noita. Mä kiinnostaa, että taulu mikä täällä on. Mä kiinnostaa itse asiassa kaikki taulut. Taulut on pelottavia. Just tällaiset taulut. Mä en ikinä halua, että mun kämpille tällaisia tauluja. Ne kaikki ne rivissä ne tuijottaa mun. Alyssa, I see her. You and me both. She's wearing just a simple terry cloth robe, and she's brought me coffee. That's her, all right. Spitting image. The resemblance is uncanny. This is Ivo Shandor's mother, painted in 1885. Wait. What? Alyssa is a Shandor? Why does this always happen to me? Näinpä. She's crazy about me, but she always turns out to be some kind of unbelievable fixer-upper. This is all making sense. Alyssa must have inadvertently triggered the mandala because she has Shandor blood. And she doesn't know it. When I did her profile, she told me she was adopted. Some coincidence, huh? You don't really believe this happened by accident? No. Someone must have known and set this up. The mayor did say that Peck personally recommended Alyssa to be the guest curator of the Gozer exhibit. Once a Peck, always a Peck.
Miksi Beko olisi näin? Shandor must have employed hundreds of workers for years to build this place. The supports are waterlogged, the mortar is decrepit, and the foundation is shattered. In purely physical terms, there's no way all this can still be standing. You sound like you're surprised. No, not really. It's beautiful in a horrific way. You can't deny the pure genius of Shandor. It's a pity that it was all used for evil. If he would have just channeled some of it for good, the things he could have done. Tämä näyttää hyvin, hyvin pahalta paikalta. Mistä me tultiin tänne? Mä niinku ilmestyin tänne yhtäkkiä, että mä en tiedä missä mä oon. Ja mistä mä tulin. Käydään kiertelen. Hello? Ei mennä tonne vielä, tutkitaan tää paikka kokonaan, jos täällä mahdollisesti olisi vaikka. See if you can pick up a signal. Vaikka niitä artifakteja, koska artifaktit on kivoja. Se on... What? Tän tarpeeksi paikat hajoamaan, tykitän. Booyah! Sit lähdetään. Vitun pelottavia noita, mitä? In 1910, artist and Shandor devotee, en tiedä mitä lausta, Vikram Vedam painted this fanciful scene after attending a prestigious fox hunt of Diamond Island. Okei, okay. Siellä on joku tämmönen demoni. Vittu demoni toi ilkeä, tän tulee sun muoto... No ei taas väärä nappi, tulee sun muotokuvia ja kämpillä ja ne kummittelee ja... Ja se oli vielä ilmeisesti tuossa taulusta älinää, mitä kuuluu taustalla. Okei, mut nyt sit ilmeisesti lähdetään... Mä nyt kiinnostaa, mistä tulinko mä sit tuolta toiselta puolta vai mistä mä tulin tänne. Mä niinku yhtäkkiä mä vaan niinku päädyin tänne, mä en tiedä yhtään mistä mä tulin tänne, mutta mä vaan niinku päädyin tänne. Mennään tänne, tää näyttää aika paikalla. You're just boring me to death. You gonna move? Posthumous black mass. What? People still worshiping? Even after they're dead? That's a powerful church, man. That might explain how these structures are still standing. Oh yeah. Ethereal stability induced by sheer focused concentration of posthumous will. Unbelievable. Yeah, right. Unbelievable. What's unbelievable is that you can still use that word in context. Slime! Those bastards. Voinko mä niinku käyttää näihin jotain tuollaista ennen? Okei, Egon tarvii medikkiä. Ihme, että mä löysin sen heti siitä. Mä siis yleensä mä juoksen niitten yli ja mä en näe yhtään missä mitään. Mä sain näistä skannikkaa, kyllä sä. No nyt kävi niin, sori. Mä snaippaa täällä kaukaa. Mitä? Täällä tulee joku backstab. Not on my watch. Se on mun peräs, mä tiiän. Mä otan tonne ekasta, niin kuin tuon kääntöhyökkäyksen. Mä otan täällä. Tän saa saman tien. Nopeita kaveri. Itse asiassa Friendly Fire aika paljon. Täällä kaikki ihan vihreänä. Ei se väliä. It is officially time for us to go. Check this joint. Unless my sensory array is malfunctioning, that is definitely the place we're looking for. Käy mittarit villinä. What? Hey, where'd the caddy go? Yo, cool breeze. Here, behind you. No!
mä äänettömästi huudin tästä. Pyrkölö. Eli näin saatiin tää soololuosuuskin. Joka pelissä on soolo, siis missä on ryhmä, niin siinä on myös soololu. Okay, you need to get to the other so they can help you. Please be careful. We don't know what we're dealing with yet. But it sounds big. When big things attack, it hurts. Tää on kyllä aika pahan näköinen paikka. Ei mitään, mä lähden tota noin, mikä mulla on tuo. Mä otan tuon slime, koska slime tuntuisi olevan aika vahvoilla täällä. Onko siinä vittu, kun siinä on ollut? Onko niinku... Mä ajattelin, että slaimitan tuon, mutta en mä slaimittanut. Onko mulla E? Katsotaan näkyy vaan jotain sinistä. Joo, mut mä käyn täällä kattoo, että mikä. Tää vaan kiertää tähän, eikö kyllä vaan. Ton mä otan heti pois pelistä, kun saadaan vähän liikuskella täällä vapaampi. Tonkin mä otan heti pois pelistä. Tonne ei päästä sen hyvin pitkälle sieltä. Ja tonne ei oo, elikkä sieltä viemärin kautta mennään sitten. Onko täällä ketään? Vai olenko mä yksin? Rupes lamppu takkuilemaan, vaan olinko mä sellaisen kohdassa, vaan mikä oli silleen muka pimeä, se oli pimeän ja valon rajamalla. Siellä joku rallittaa. Varsin häijyn näköinen paikka. Tuolta ei pääse, eli mennä tänne. Vittu mun refleksi. Kai te näitte. Se ei ollut kuin silleen niinku puolentoista sekuntia jäljessä. Mikä täällä? Tää kiinnosti. Mä olin mieluummin tänne, mistä tuli, kun se minne se meni. Aivan, mä tiesin, että täällä on siis jossain. Ruori. Sitä lähti hakemaan. 1796. The Alabaster Wretch was...